Jälleen kerran hyvää huomenta ja tervetuloa pojat koukussa videon pariin. Pitkästä aikaan taas väännetään videota. Tänään olisi tarkoituksena mennä Suvasvedelle nyt jälleen kerran, mutta siellä on Low Runse Vetoku-kilpailu. Ja nyt ainakin 5 vuotta on taukoa edellisistä kisoista. Ja tavoitteita ei nyt hirveästi oo, mutta joku kala on tos kivaa sai. Lohikala. Puntarille, niin lohikala. Niitähän me pelkästään yritetään. Katsotaan, toivotaan parasta. Tää ainakin vähän paremmat viilemmät kelit kuin viime kerralla mitä ollaan käyty, niin jospa se nyt kelikin suosisi meitä paremmin. Se kelihän tänään on aika paljon lämpimämpi mitä aiemmin. Se on lupa 19 astetta ja aurinkopaistetta. No sitten. En oo hirveesti säätiedotuksia seurannut, mutta hyvä että muut on. Kalamiehiä. Hyvää huomenta. No niin, Suvasveden kisakeskukselle saavuttu. Sää on mitä parhain. Ja veneitäkin täällä on toista 10. Jotain positiivista. On muitakin lähtenyt tänne tämmöisenä aikana. Hyvältä näyttää. Kaikki näyttää hyvältä. Kipparikokousta ei ollut tämmöisenä aikana nyt. Joo, ne tiputtaa sitten lähdöstä. No. No hirveä hässäkkä ollu. On. Joku vois sanoa, että toinen tappointi. Niin. Mutta joo, täällä sitä ollaan. Hirveä hässäkkä lisää. No, kaikki kamat vetoon, niin nyt kerkee vähän kuvailee sit. Nyt kerkee Janikin fanipostia. Kyllä. Live-striimiä me kuvataan myös samalla. Mitä sillä Jani näyttää? Onko sillä vetoa? On. Kato nyt itse. Mitä pallukkaa siellä on? Kyllä näyttäisi olevan. Jotakin pallukkaa. Kyllä. Mutta kaikki vehkeyttänyt vedossa. 12 vapaa oli rajoituksena ja nyt on 12. 12 on nyt tuolla. Sitten vaan. Kai tässä eväitä joutuis kohti jo syömään. No melee. Rilli tuli. Niin. Tämä on oma kameramies täällä. Kyllä. Kyllä. Siellä toinen. Kyllä. No miltä se näyttää? No hiljasta toistaiseksi, mutta keli on tämmönen, mikä täällä olisi. Ja tavoitteitahan meillä ei ollut tälle päivälle, niin ei tässä nyt voi harmittaakaan ihan kauheasti. No mikä siellä oli tavoitteena? Semmoinen tavoitehan tälle päivälle, että yhtään suolatikun pätkää ei löydy veneessä, kun Antti lupasi tehdä tarkastuksen reissun päin. Kun Ahvenanmaan reissin jälkeen, niin niitä on semmonen, varmaan pari pakettia pystyy keräämään tuolta lattialta. Meillä ei ollut kuin isot vehkeet, vai mikä joku on? Miehekkäät vehkeet. Eikö miehekkäät vehkeet? En mä tiedä, saako niillä kalaa. Kyllä, pahimmiselta näyttää vittu, ei oo vehkeistä taskiin. No elää nyt, oot tommonen. Tämä on kyllä perhana, kun joutuu. Vennailemaan niin saatanan kaavaa, ja sit se on muutama minuutin äkseniä. Niin jos se tulee. Loput on ilo. Mulla rupesi nyt ton pizzan jälkeen tuntua siltä, että tänään käy tuolla. Niin, en mä, kyllä mä selviän tonne rantaan asti. Mitäs täällä ollaan nyt tekemässä? Kokeillaan uutta betoreikää tosta. Saatais vähän erilaista uintia tohon. Täällähän nyt ei oo ku aikaa testailla. Oiks semmonen katkouintihaku? Kyllä. Ei olla oltu tarpeeksi katkolla vielä, niin ei lähde.
Keskellä ja eteenhän se oli. Siellä Jani kokkailee meille nyt semmoisen uinin, että muutetaan ne piirattuna. Tuleeko tappo-uintia? Toivottavasti. Ja kalamiehen liimaa. Lipaisu sinne. Kyllä pysyy. Nää pitää. Laitetaanko uusi syötti siihen suoraan? Kyllä, jos... Toisun pitää nyt syyä sitten seuraavaksi. Joo. Muuten sä et saa olla tällä enää. Olemaan uusi mies vesillä, niin pitää syyä tuommoinen laista. Kyllä kun se mustaksi paistaa, niin sehän on kuin makkara. Kyllä. Tää on muuten kätevä tää. Tänään ei sit yhtään jekkua. Kuulitteko kaveralle? Ei, tänään ei sit yhtään jekkua. En usko. Vähän jopa jännittää, katsotaan. Kyllä ehkä laittaisin. Kyllä. On kyllä todella hyvä. Semmonen kun lähtee nyt. Mitä, kyllä. Mitä ite mestari mieltä? Tiedätkö mikä se on? No, mikä se? Se on se tappo. Ja niitä tää liikettä. Se on nyt se tappo. Mä sanon mun sanoneen. Sillä lähettiin tänään liikkeen. Kyllä. Se laskin kyllä sen tuosta perästä. Samaan tien. Levyyn takaa. Morset takaa. Oliko se joku ihan selkeä peruutus vai? Olen heti kun pystyttiin Dr. Peacockia suoraan. Kyllä. Aika pieni se. Joo, ihan tosi pieni. Catch and release. Sinne lähti. Lohi, kala. Lohi. Järveri. Päivän ensimmäinen. Siinä on hupun väri. Perus purple black suvaukselta ja sama. Kyllä. Samanlaiseen levyyn. Yes. Pääomma, ootte hajulle. No niin, mahtavaa. Sä kyllä. Pää vai kakala? Just kerkesin sanoa, että nyt on hyvä muut kuin parvi kaiussa, niin samaan tien lähti pakittamaan. Varsin kerrät takaisin se mehen pyytämme. Sulla on vapaa päivää viettämässä, ei tähän hättää. Täällä mitään. Täällä on vain koffin kolmonen pullo oikeesti. Täällä pitää ottaa alamittaisillekin kaatoryyppi. Pärskäs naama. Päiväkään. Tää on kyllä oikeesti hyvä. Kauhemma kuin se oli saatana. Taas vähän modailla. Keskelle ja tohon eteen. Niin saa semmosen aika pienen putken ja aika helposti tuli se katkokin siihen, kun koitti säätö. Internetistä löytää ihmeellisiä asioita, kun se lailee aina. Kunhan nyt vaan osuu oikeeseen reikä. Normaalisti vetään tuosta. Nyt se tulee tuolta. Tää sekä ei oo normaali reikä, mikä on siellä niskassakin on tehty itse syy. Niin. Se on vähän helpompi säätää sitten tuolla
kovalla kelillä. Kyllä. Antaa enemmän anteeksi. Jep. Nyt kun on tämmönen tyynikeli, niin voidaan testata tuonne. Toista reikää. No joo joo. Mennään kakkosen. Ei ollut noin hyvä juttu. Juu. No niin. Katsottahan minkälaista uintia sieltä reijistä tullut. Jani meidän väärin. Kyllä. Aika herkästi nuo kelikin nyt on aika tyyni. Joo, ei kyllä suvaksella tänä vuonna kertaa, että näin rauhallinen keli on. Ei. Kokkel. Se kuollo joka kokkel. Kyllä. Uppaako kiukkas? Näyttääkää tommosella ihan... Oho. Aika hyvää tässä. Jottahan vähän eteenpäin vielä. Se on tuohon näkyys. Hyvä on katkon tekee tossa sitten pieni pyöräys. Oh. Voisko se olla? Voisko se olla? Kyllä se voisi olla. Voisko se? Eli saadaan aika mukavan lähelle tuolla laukassa. Helppo käy. Ei tarvi kurootella. Oli must have hankinta heti kun sen näki käytössä. Ja noin se vapautui sinne. Ihanasti. Pallaako se? No ainakin kaasuhaas sen. Palla. Palaahan se. Se on tärkeintä, että kaasuhaas. Niin kuin sillä on yksi kalareissu. Kaasuhaas, joku painoi se tytintä, niin BUM! Kansi ei välttää lentänyt ilman. No niin, katsotaan kun... Miten makkaraa ei pidä syödä? Aivan väärin aloita tämmösen keskustelun. Näin. Ahvenanmaan reissulle, niin sinne ei makkarapurkki riitä. Kyllä. Meni kiloon purkki viikossa. On. Miltä se syötti näyttää? Kato. Samaa väri kuin äsken purppläkki. Ilman levyä nyt, niin kyllä se salakki on sieltä jonnekin häviin. Oh, kyllä. Ootko uutta perää vaan? Ei, se on voi harmi, ei voi mitään. Kuvaisvesikä normaaleja hommia, mitä me tähän kalalla aina. Olisiko extreme fishing? Tähän ainakin muutama pyöräytys, kun sopii tähän meidän. Näkyykö, mutta siis kasinoa tässä ruvetaan jylläämään. Katsotaan. Pitäähän ne bensarahat jostain saada. Kyllä. Minkälainen peli tämä on? Emme vielä noin isoja panoksia, kun emme ole... Kalaspelille. Joo, extreme fishing. Huhhuh. Laittaa vaikka 50 senttiä muutama kieppo, että onko tästä mihin. No niin, miltä se näyttää siellä? Hiljasta. Kampeet ylös ja kotiin. Houkutin levy sieltä kiinni. Kyllä. Ei lentele matkalla. Mutta ei meillä tavoitteet tänään ollut, niin ei edes harmita. Ja ei tässä lohen uistelussa Suomen maalla, niin ei pidä liian kovia tavoitteita asettaa. Se on aina vähän mitä sattuu tulemaan siellä. Kyllä. Mutta hieno päivä kyllä. Ei voi muuta sanoa. Joo, keli suosi kyllä. Liiankin hyvä oli keli, mutta... Tämmöisenä vuoden aikana. Mieluummin näin päin kuin sitä, että sateessa istutaan eikä tuu mitään. Niin. Tää pitäisi ruveta jumppaa. Joo, takilan kanssa on tässä vähän ongelma, että siellä joku tekee kosketushäikkää. Virtaa sinne tulee, mutta se ei vaan ei ylös täydy. Onneksi meillä on tuo 1000 hevosvoimainen Jani tuossa. 3000 kierrosta minuutissa. Jalka tuohon, korpassa. Korpassa kelata. On tämäkin. Tässä suvauksen ehdottomasti ylivoimaisin väri purpleback eri variaatioissa. Tänään tuli kala ja tärppi tuohon. Kyllä, että glow. Tää oli glow ja toinen taisi olla extra chrome. Taisi olla jo. Mihinkä tuli. Q.
kiva päivä oli, onneksi ei mitään tavoitteita ollut, niin ei silleen harmitakaan. Niin. Ei, just se, että keli kerrankin suosi, niin tuota. Kyllä. Mutta kovat odotukset on Saimaalle sitten tuota pari viikon päästä, niin kuvataan uutta pätkää. Montako ketsuppikurkkia mä nyt reissin myös? Se jää nähtäväksi. Kyllä. No niin, tämmönen reissu Suvaaksen Louransa vetokupissa. Kyllä, pitkästä aikaa kisassa ja tiedossa oli tuo Suvaaksen huono tilanne lohikalojen suhteen, mutta silti sitä lohta lähdettiin vetämään, että jos sieltä sattuisi osuma tulee. Mä kisassa tosi lohikaloille tässä on kerroin 20. Et se oli vähän pedattu lohikaloille tuo kisa, mutta Suvaaksella on tosi väkevä haukikantakin kyllä. Että hauellakin siellä olisi pärjännyt ja varmaan pärjäskin tänään, että yhdestä lohikalasta kuultiin. Joo, kyllä. Ei sen tarkemmin olla tuloksia vielä kateeltu, mutta 55-senttinen taime oli ollut jollain kyydissä ja hauke oli muilla varmaan. Mutta ihan kiva oli kisassa käydä kyllä pitkästä aikaa. Oli jo varsinkin hyvä keli sattu, että ei juurikaan tuulu hirveästi ja aurinko paistui, niin se pääsi vähän testaamaan uusia uintejakin tuonne. Sellainen oli reissu tänään. Saimaalla ensi kerralla. Saimaalta varmaan yritetään saada seuraava video, että sinne olisi tarkoitus tuossa lokakuun puolessa välissä lähteä muutamaksi päiväksi vetämään. Kyllä.